Läntää johonkin. Vuorolla. No. Noniin. Bo. Oh no, mun pitää tulla kyytiin. Sä jyräät mut. Ota väärä puoli. No. Mä en tiedä, onko se toi Bravado Ratloaderi? Vai mikä se on? Mä painoin kaasua! Moi. Me lähdetään tästä näin, ilman renkaita, tonne päin. Tuolla tonne me mennään mapin toiselle puolelle. Me mennään mapin toiselle puolelle, missä on Los Santos Custom... Aha, heippa. Missä on Los Santos Customi. Ja sen jälkeen, kun me ollaan siellä, kuka on ekana, niin saa palkinnon. Me katson BJ. No niin, kaikki omiin autoihin. Lähetään ykkösellä. No niin, tästä tulee kiva. No! Kuri. Mä vastaan tuli jotain kaistalla. Ei nyt spiis. Mä en oo hävimäs kossulle. No! Sama kuin ollaan tässä näin. Maali! Kaikki riviin. Järjesty. Asento. Over. No niin. Homman nimi on se, lepo. Että kaikki menee vuorotellen, yksitellen, vuorotellen. Menee näin, menee tähän näin, ampuu yhden panoksen tohon noin, menee pois. Ja pitää mennä lähemmäs, menee tähän auton luokse, että itsekin sit kuolee varmuuden vuoksi, tai varmasti. Ja muut pysytään kauempaa. Ja tota, se kuka häviää ekana, niin häviää. Ja... sit se tippuu pelistä ulos. Se, niin, se tippuu pelistä ulos ja se kuka voittaa saa päättää. Saa palkinnon. Saa BG. Ben & Jerry jää tällä. Kimi aloittaa. Semmonen pieni. Mä sinne lähelle. Mä voin olla viimeinen. Jaa, sä oot silleen, mä voin uhrata olla viimeinen. Ammuksa? Joo, me katso sinun. Mä voin olla Mikeen jälkeen. Se bugaa se. Ne jutut. Mulla voi näyttää, että Mikke ampuu auto. Niin, se näyttää, että se ampus maahan sun. Noniin. Eka yritys, ei tää voi mennä pieleen. Te kaikki ootitte. Nyt poksahta. Vähän nyt alkaa kyllä tulla paineita sille. Jos tää räjähtää, niitä peli on kusetusta. Joo, ota muuta kuva. Ei valokuvia. Nyt ammu. No niin, tiedättekö tyypit, tää on ihan huijausta, ei tää oikeesti räjähä ikinä. Tää on liian tehoton pyssy. Mä menen moikkaa X:ää, my friends. Oh god. Oh, sireet. No niin, kytät, saatte nähdä loistava juttu. Kun tää bensatankkeri ees räjähä. Mitä veikkaat räjähteeks? Ei. Voisi olla kossun puolesta. I have the power of God and anime on my side. Yoda! Toi kyllä räjähdä ikinä toivottu bensut oikein. Noin niin. Jäljipä. One eternity later. Pitäisikö kaikki ampu 2 kutia? Okei, alkaa sun tästä lähtee 2 kutia. Okay. No niin, nyt 2 kutia, koska tää ei räjää mihinkään. Nyt se Kimi ampu 1 kunnin. 1. Okei, oli kiva tuntea teijät. Mä menin. Ei ollu kyllä. Mene vaan. Fuck off! Niinku, mä olisin selvinny, jos me ei oltais vaihtu tätä 2 kutin juttua. Come on, man. Niin se ois tullu meikäläiselle. Niin, mä olisin. Mennään kauemmas. Onks haulikko vähän liikaa, et? Ottakaa se, ei otetaan nyt, ottakaa nyt Marksman pistol, niin haulikko voi sitten seuraava. Noni, ehkä nyt jatkuu Marksman pistol. Ja mä joudun kattoo. Te vette niin nopeesti näitä. Mä otan nopea kuolla. Varsinkin mä, kun mä myönsin kaikki mun teot. On mä nyt se, että mä tapoin XXX. No niin, mä Mikke. Myönnän teille nopea jotain. No. Mä tein 9-11. Mitä? Joo, Mikke, kiva tietää. Jos mä mun täältä näin. Keekki. Mäkin kuolin! Come on, man. Kanye on ulkona. Noniin, mä tuun tähän autokin. Noniin, se oli vähän nopeampi roundi. Okei. Okay. Save it off. Okei, nyt the sawed off. Shotgun. Eikä Kimi hurjaa, Mikke. Minulla autoni, jota tänne laitoitte. No!
Oli se potkuona pyssy saanut. Se oli niin hyvä. Minä olen kaunoinen tänne laidon. Oli ehkä vähän liian paljon damagea. No niin, hurjo ulkona, viimeinen roundi RPG. Ottakaa kivipaperisakset. Kivipaperisakset. Kimivuoro. Eikö se ole Kimivuoro? Kimivuoro. Millä olisi hyvä vikaroundi? Kuinka kauan miniganilla menee räjäyttä? Mä vaan testaan tähän bensatankkeriin. Älä kun tässä tää auto! Ei kauan. Ei kauan. Vaikka toi damage on niin helvetin pieni, mutta fire rate on kova. No siis mä enemmän voin ottaa sen huonommalla haulikolla, mutta on vuorotella. Niin. No niin, sitten on Mikke ja Kimi jäljellä ja ne käyttää tätä pump shotgunia. Ja me nyt vaan tehdään silleen, että hurri vaan kuoli nytte. Jesus Christ, poliisi. Hurri vaan kuoli. Niin, shit happens. Ei tietty, että se oli niin kova damage sillä haulikolla, ne. Tossa. Joo, oli vähän reilu peli. Joo. Muuten kerran se ampuu. Ei täällä ole ku tota, järjestetty peli. Mitä helvettiä, Kimi? No niin, Kimi tulee. Ajaa täällä. No niin, aloita. No niin, let's go. Räihde. Ammuiko se? Joo. Ammu. Voitto. Vähän Mikki voitti. Voitto. Uudestaan kytät, menkää helvetti. Miksi täällä on näin paljon kytät? Ai niin, koska kani. Sori jätkät, mä oon ekan päivää töissä. Näkö? Kanit, jos sä oot se palomies, niin täällä on palo nytte. Kani, sun pitää Sorry. Sammuttaa niitä paloja, ei aiheuttaa niitä. Tää viereen on elossa. Älä nyt, ku ei ollu röitä, piti tehdä röitä. Mä näen, ku hurva jäi auto alle. Kossuta on elossa tää tankki. No niin hyvä, nyt kukaan ei ota kyttiä perään. Jottakaa vaikka. Hengittääkö se? Jee, mä voitin. Hyvin meni. Kossu mä siis sun päällä. What? Oh! Mitä? Jaksaa. Joo. Eikö se riittänyt? Noniin. Ei riittänyt. Ei me tarvitse ehkä mitään autoa tähän näin. Kimi aloita tulee. Noniin. Kimi ja Mikki, niin vihdoin voidaanko me saada tää loppuun? Tuo oli väärä haulikka. Toi näet yhtä miten Kimi lenti. Lähti niin nätistä. No niin. Mikke voitti, Mikke saa BG:n hurrilta, ai saa. Oho, mun piti ladata. Terve, hurri. Mennään tässä on siellä club hauskoi. Juu, mä menen pois tästä. Mä annan sulle parturi kampauksen, oi saa. Oi. Oi maa suomi. Tällä on PTV. Mä tuun yhden äijän kerran toi mun kaverin kerto meni ihan sekaisin kun joku huusi tai soitti radioaktiivista ja Imagine Dragonsin biisiä. Se meni aina ihan sekaisin tällä pistekoon. What? Eikä se niinku tykkäskö se sitä biisistä vai ei? Se meni aina ihan sekaisin kun se kuunteli sitä. Mitä se on? Radioaktiivista. Just tolleen noin. Oliko se sinä? Ja viehut tolleen noin aina. No niin, Mr. Bean mobiili lähtee. Sinä ja sun Mr. Äys. No. Naurattaa toi Kimin maski, koska... Ai niin joo, asiat. Älä sano sitä, koska sit jos joku kattoo sen, niin sinne huomaa sen. No joo, mä pientän videolla, niin sit kaikki saa miettiä, että mikä juttu, mitä miettii. Mulla ei oo sit yhtään kustomoitu tätä autoa. No, siltä näyttää. Kimi pian hauska. Oi! Mitä vittua tossa tapahtuu? No se alkoi hyvin. Selvisi. Joo, Mr. Bean voittaa tuurillaan. Näyttää keskari kaiken. Tulee mutka, pojat. No! Sorry. Mä vasta harjoittelin ajamaan. Mä saan 5 kuukauden päästä varmaan ajokortin. Oh, huuri flippas. Huuri työt mun takarenkaasta. No mites teidän päivään kuuluu?
No ja hyvä, mä tos just teillä oli silleen, että XD vois lähteä Malagaan, mutta sitten se toinen äijä oli silleen, että no en mä nyt tiedä, kun vois lähteä tonne Euroopan reissulle. Sitten se päädyttiin siihen, että pysytään täällä Suomessa ja vedetään makkaraperua. Loistava. Tosi isänmaallista. Mut saanko kysyä, kuka se toinen heebo oli? Se oli mun entinen opettaja. What the fuck? Ikänä koulupäivällä annoin BI jäätelöt silleen. Kuulostaa jotenkin sitä, että sä annoit BI. Jäkin se on tosi kiva. Oliks se mikään se opettajan pistis nimi? Ja oliks se mies vai nainen? Jaana. Pisti suoraan se palkasen. Äsken se oli vielä Jarmo. No se on se peiten nimi. Pisti suoraan vanilleen ja jäätelöt sen naamaa. Onko se sängyssä sitten Jarmo? Sano Jarmo. Missä? Mä olisin sanonut, että tää kun pelaa myöhään, mut kello on 8. Mutta on se tarpeeksi myöhään. Niin, pitää mennä ihan sitten nukkumaan. Pikku kakkonen on mennyt jo. Jatko, jos te katsotte tää video kello 8, menkää nukkumaan. Oot sä kai tupakilla vai hurri? Mä oon. Ajat sä samaan aikaan. Kello 360. Tupakoit sä sisällä? Ei ku, parvekkeella siistä katon pelata. Vähän huono ehkä. Onks sulla naapureita, kun sä miettiks tänne mitä sä huuat siellä? Voi ne miettiäkin. Joo. Ai vähän liittaa. Joulu on parin kuukauden päästä. Parin kuukauden kuin 7. Tai 6. Niin. Onks sun matikkapää ihan matikas? Perkelee! Onks sun puhekieli minkälainen? Tänään kani. Mikki on paska. No koska toi kani töhnäis mut tosiaan meidän viisi. Jää, sä oot vaan nyt sopani paska. Selityksen makua tuommonen touhu. Pitääkö näyttää Jarmo? Ei kun Jaana siis. Jesus. Älä heitä. Mut jos se kattoo mun videoita, niin... Ja kun Jarmo jos kattoo tätä videoa, niin... Nähä huomen kello 8. On tää aika yksinäistä olla täällä ykkösenä. Paina jarrua, niin ei oo. Tietenkin se ei uskalla. Niin, jos... Mä oon Kallax. The Pussy Destroyer. Pussy Destroyer, ei joo. Te ette varmaan kato KSI:n videoita, niin... No ei kato. Päkkäri! Melkein. Nyt mä vasta tajusin, että vittu mulla on ollut koko ajan tuo taksikanava päällä. Vitu on Ah, sä kuuntelit musiikkia siellä. Hurri kiilaa se. Pitäisikö pitää sekin kyllä takaisin tai musiikin takaisin päin? Oh! Mitä? Ja Mr. Bean jatkaa matkaa! Oi jumalauta! Kani! No ilmassa kosketin sua. Mitsi mikä? Se on ilmassa. Jep, mutta noin niinku törmäsi ilmassa ja sitten kani niinku ihan mun vieressä, niin ihme kun mä en lähtenyt minnekään spinnaamaan. Maali! Tööt. Kassu. No. Editoitko sä tän videon koneella? Voi mä vaikka jos sä haluat. Voitko sä pistää siihen porkkana ja sit sellasen emojen ja sellasen ihmeellisen emojen? Mitä sä pistit siihen? Pistät aina sun Fortnite-haastavideoihin. No se on mäkkää. Niin, ja porkkana siihen vielä. Miks? Ainakin tähän videohan näytölle nyt. Tähän. Joo, se näyttäis hauskalta. Okay. Siinä. Mietin nyt porkkana ja sit oh my god. Okay, mä editän tän koneella. Katsotaan. Ja Mikke vois lähettää siitä Jaanasta Jormasta kuvaa. Jaasta Jorra. Jee, mä voitin. Mitä se heiluu? Kuuntelen tässä Imagine Dragons. Pitäisikö me ottaa tota vakiopelit, että... Joo. Joo, tietenkin. Otetaan. Tää vaan oli siellä vakioautossa tämä auto. Niin, ne päätti laittaa mun hieno auto sinne. Jesus Christ. Kani, oliks me kuinka paljon venähty, että me päästään tähän kisaan? Mitä? Ei, mieti vaan sun kukua. Vanhelit aika nopeasti. No niin, tässä on näköjään tiimit, eli Lila Gang, Pink Gang ja joku keltainen pelle. Maalivahti. Se on tuomari. Joo, jäädäks vaan pelaamaan? Pallo! Pum! Onks tää Rocket? Pallo! Mikä? Rocket Rodeo. Rocket League. Rakettiliiga.
Joo, rakettiryhmä. Se on rakettiryhmä. Hei, Sally, hankkikaa elämä! Taas me mennään taas! Sitten vaan lentää sinne taivaaseen, mut joo. Kani on semmonen Pokemon-fani. Tosta on, kun tää vähän tökkäsee tohon noin, niin menee lujempua. Kohta käy hassusti. Oh, mustia, isoja, suoria, pitkiä asioita. Heiluu kuin helikopteri. Mä en silleen tiedä, et mones mä oon. No. Totta kai ihan vieressä kyllä. Niin, mä vedetään tää hirveet kisoja. Mä otan, mä työnnä sun vähän vauhtia tässä. Vauhtia. Hyvin mene. Moro! Vauhtia! Mitä mä hiljeni? Varastu, en mä tiiä! Mikke! Miks mullakin muuten hiastu ihan sikaan? Mitä ihmettä? Mä en ole enää antaa vauhtia sulle sen. Haha, bitch! Mä meen. Mä en tiedä, miksi mä tein näin. Mitä sä teet? Tulit mun puolelle. Sä olet jossain kiintymyksessä, mun kaikki on nyt siellä sun videossa. Missä Mikke? No minä löysin Mikke. Kukaan muu ei oo siellä, että missä Mikke, paitsi sä itse siellä kommenteissa. Sä... En ole. Mä päätin niitä kommentteja. No, tämä voitti sua ainakin kaksi. Mikke, meidän pakko voittaa hurri. Olisit tullut hurri tälle puolelle, täällä oli isoja valkoisia sosipit. No niin, mä tykkään mustasta. Niin. Mä en oo tulee rasisti. Once you go black, you never go back. Missä se hurri vetää? Wait a minute. Hitler put juice in it. This is the Auschwitz that Hitler put juice in it. This is the Auschwitz that killed everybody. Gas, fire. Joo, okay. En ois laittanut tätä videolle varmaan, kun se on hoilaa sitä muutenkin, mutta nyt vois laittaa. Jee, mä olin kolmas. Musta tuntuu, että hurri voitti. Hyvä aina tuuri. Mun mielestä näkyy, että hurri voitti. Jep. Kiva toi ero. Onks te kuulla salaisuuden? Oikeesti niinku salaisuuden. Hitler did nothing wrong. Ai niin, ottakaa taas normit. Kai mä oon. Fuck, mä en ottanut. No joo, joo. Eli. Hyvä prankki. No, mä vaan panoin X-ää. Niin, aloista kuka toisen salaisuuden. Mä luulin, että joku saattaa nokkahuilua. Mä kyllä otin. Mä otin kanssa. Lopin kanssa vakii. Niin. Varmaan sen takia, kun mä otin. Orre! Oh! Haluaisitko kuulla toisen salaisuuden? 9-11 ne lentokoneet ei törmännyt siihen rakennukseen, se rakennus törmäsi siihen lentokoneeseen. Koh. Haluatko kuulla hauskaa vitsin vielä? No! En halua kuulla vitsiä, mä haluan ajaa, mutta kun hurri vaan työntää mut johonkin stop-merkkeihin. Oi oi, Kimi sieltä! Hirvee läski! No toinen läski tulee sieltä. Menee helvettiin. No näköjään. Mikä kuule? En mene! Nyt tulee ensimmäinen vika. En mene. Tää on muuten erittäin vaikee tie. Näköjään. Mä en vasta montusta. Tuntu montakin. Meni kossun katon kautta, kattoo vasta ja oikeempaa. Jii. Kaasuu vaan kossun katon. Fuck you! Kaasuu vaan kossun. Se oli vahinko. Niin sinäkin oot. No niin onkin. Olenpa nyt kossu. Onpa täällä tylsää täällä itekseen ajella ykkösenä. Sää meni vaan hausti. Replay. Replay. Tippuu tuolta jostain taivaasta, ettei tiedä. Jaa! Kiitti. Näin sit sinäkin mene siitä. Mitä ihmettä? Mä en päässyt tosta junan läpi. Mä pääsin ne kuusilta koon. Mä vaan kiersin ihan suosio. Mä meinasin kiertäessä, mä ajattelin, ehkä mä pärjän. Enpä pärjän. Voltteja! Jii! Let's go! Monta volttia saan? Jii! Ländää! Ja räjähtää. Oh, ei räjähtänyt, mä ländäsin. Mikä toi teepannu ja nauru oli? Niin mäkin
mietin, oliko toi tuolta pyytien te biisteepon. Jos mulla riittäs vaan niinku into ja jos mä oikeesti jaksasin, mä voisin vaan katsoa nää kaikki mun videot, mitä mä nyt oon tossa tehnyt ja ottaa tämmönen hurrin nauru compilation, jos mä nyt jaksasin.